Ehkä sielläkin mitalikolmikko alkaa olla selvillä. Kenties myöskin keihään heitto paikalla, jossa Jan Zelezny on vuorossa. Hänellä pitkä 20-vuotinen ura maailman huipulla on saamassa vielä lisää ja myöskin ruotsalainen korkeushyppy saa lisää. Taistelu jatkuu siellä, kun Linus Tönblad yrittää neljäntenä miehenä 2-3-4, joten Oskari Frösén on 9, mutta 2 ruotsalaista edelleen mitalin jahdissa. Samoin Jan Zelezny keihäs paikalla, vieläkö Papua on? Ei, läpi menee. Rikki on ensimmäiseen heittoon Zelezny. Näytti kaiken lataavan ja se kyllä vei hienoihin lukemiin, mutta tällä hetkellä puhti on pois. Kyllä näyttää, että tuossa selässä on jotain pikkasen vihlasee aina heittohetkillä, että ei uskalla tukijalkaa tuoda kunnolla maahan. Menee ihan läpi, että odottelee vaan kisan päättymistä. Tero Pitkämäki on odottanut aikamoisen tovin ennen edellistä heittoa tai sen jälkeen tätä 4. heittoaan avauksessa 86-44 ja nyt Pitkämäki katselee sinne jonnekin Hannu Siitosen lukemiin vuodelta 74, 89-58, keihäs ilmassa, nousee korkealle ja putoaa 83 metriin. Ei paranna Pitkämäki, tekee kyllä kohtuullisen hyvää sarjaa, mutta Andreas Thorkildsen seisoo edelleen johtajan paikalla, kun Pitkämäellä on vielä 2 yritystä jäljellä. Hyvin kuitenkin. Kakkossijalla edelleen ja mitalin kiilto silmissä. Joo, Terolla on nyt kovasti yritystä. Toivottavasti pikkusen rentouttaisi heittämistä. Ei, että saisi vielä 2 viimeisellä onnistumaan. Niin. ...82-68 on hänen kolmanneksi pisin heittonsa tänään. Thorkildsen johtaa 93 sentin turvin. Ja lähtee 4. heittonsa norjalaisella tähtäimessä jopa 90 metrin ylitys. Keihäs tulee korkealla ja kantaa 87 metriin. Hätyttelee niitä samoja lukemia, jotka hän on jo tässä kilpailussa saavuttanut. Se putoaa siihen virtuaaliselle keltaiselle viivalle ja merkitsee sitä, että suurta heittoa ei ole tuohon toisen kierroksen kiskaisuun nähden. Tällä hetkellä, jos vertaa niin kuin Andreasta ja Teroa, niin kyllähän Norjan kaverit osaa heittää tai välinettä paremmin, heittää parempaa asentoa ja sillä voittaa nyt, tai ainakin johtaa tällä hetkellä. Toivottavasti Tero onnistuu saamaan välinettä parempaa asentoa. 87-35, ainoastaan 2 senttiä. Stefan Holm samaan aikaan avausyritys 2-3-6 ja rima putoaa. 4 kierrosta on heitetty. Tällä kierroksella kukaan näistä miehistä ei parantanut tulostaan, vaikka Thorkildsen pääsikin 2 sentin päähän. Jan Zeleznyn sarja näkyy kuvaruudussa. 1 hieno heitto ja mitaliheitto, ainakin tätä tietoa, mutta sen jälkeen yliastettuja suorituksia. Onko hänen viimeinen arvokisa iltansa tänään? Monta kertaa on puhuttu Zeleznyn lopettamisesta ja nyt on kuitenkin 3. ja plakkarissa, mutta jälleen tuollainen raapaisu ja keihäs kantaa vain 35 metriä. Ikään kuin olisi jäänyt korvantaukseen kiinni. Joo, ote pääsi taas lipsahtamaan ja Zeleznyn näitä tämmöisiä heittoja tulee aika ajoin ja kyllä niin kuin olemuksesta näyttää, että kyllä on niin kuin kisa hänen kohdaltaan niin kuin tulosten osalta melkein käyty, että kyllä tuo ensimmäinen heitto oli hänen kisan paras. Mutta vielä on kierros jäljellä kuitenkin hänen kohdallaan. Korkeudessa Andrei Zilnov Venäjältä ylittänyt 2-3-6 ja nyt on Holmilla kohtalon hetki, mutta Suomellakin paljon pelissä. Keihäs paikalla, Tero Pitkämäki valmistautuu suorituksensa samaan aikaan kuin ruotsalainen Stefan Holm omaansa korkeuspaikalla. Holm on liikkeellä, Pitkämäki odottaa, jatkaako Holm vielä kilpailua? Ei, pudottaa 3. kerran 2-3-6, mutta lienee tänään Tönbladia vahvempi vertailussa, jos
maanmies ei ylitä. Tero Pitkämäki vauhdissa miesten keihään 5. kierroksella. Nyt on voimaa takana. Keihäs nousee korkealle, mutta putoaa sitten kuitenkin 80 metriin ja jää jopa alle. Jää 78,5 ja Pitkämäki astuu heittonsa yli. Yksi on jäljellä. Joo, viimeisen varaan jäi. Tämä oli selvästi heikoin heitto häneltä. Mutta nyt viimeisen varaan tosiaan jäi ja siihen kaikki lataus vielä päälle. Ja tälle miehelle vähän kampoihin. Viimeisellä ovat ratkaisseet muun muassa Tiina Lilla aikanaan 83 Helsingissä ja Tapio Korjus Soulissa. Aki Parviainen taisi heittää Sevillassa 5. heitolla mestariksi. Andreas Thorkildsenin 5. heitto on tulossa ja hänen sarjansa on kyllä katsomisen arvoinen. 4. hän pääsi 2 sentin päähän tuosta omasta parhaastaan. Turnblad pudottaa ja taitaa olla 4. korkeuskilpailussa ja Holm 3. Ja Jankulla on mahdollisuus haastaa vielä Silnov. Nyt on Andreas Thorkildsen vauhdissa 5. kierroksella. Joko nähdään 90 hyvässä asennossa. Keihäs tulee kantaa päälle 85. Menee 86 lähes. Ja Andreas Thorkildsen on kuitenkin tähän mennessä tämän kilpailun paras heittäjä. Ei siitä mihinkään päästä. Kyllä juuri näin. Erittäin hyvä tekniikka. Käsi pysyy takana aivan vetovaiheeseen asti. Ja sieltä lähtee tukijalan törmäyksen jälkeen voimakas veto. Ja Keihäs lähtee hyvään asentoon, niin tulokset on tämmöisiä. Andreas Thorkildsen matkalla Euroopan mestaruuteen. Viimeinen kierros voi kuitenkin muuttaa vielä tilanteen. 87-37 pohjalla ja tuo äskeinenkin 86-39 hienon sarjan jatkoksi antaa osviittaa siitä, että värkeissä on varaa vielä vastata, jos Pitkämäki pystyy venyttämään. Käy siellä myöskin Kankaan kanssa keskustelua. Joo, siinä Hannu varmaan yritti Terolle viestittää sitä, että keskittyisi nyt tässä viimeisessä heitossa siihen, että tulisi tukijalalle voimakas törmäys, eikä lähtisi kädellä vetämään liian aikaisin. Eli malttia nyt ylävartaloon ja jalat ensin maahan ja sieltä tulee se 6. se voittoheitto. Siinä on lähtökohta viimeiselle kierrokselle. Nyt ratkeaa sitten mitalien kohtalo. Jan Zelezny oli mukana 86 Stuttgartissa, karsiutui silloin finaalista, mutta vuonna 87 jo M-puolella hän oli mitaleilla. Hän ei heitä nyt, vaan tämä on Vasilevskis, jonka heitosta riippuu tsekkiläisen arvokisa mitali Göteborgin illassa. Ja kyllä se Zeleznylle tulee. Vasilevskis jää tuonne 81,5 metriin ja hänen paras tuloksensa on 83,21. Yli 90 metriä tällä kaudella ei kuitenkaan toteudu sitten enää EM-finaalissa, joten Jan Zelezny on jälleen kerran arvokisojen mitalikorokkeella. Se on huikaiseva saavutus noin pitkän uralta tehneeltä 40-vuotiaalta keihäsmieheltä. Kyllä, ja näin Vasilevskin heiton jälkeen Suomikin on saanut mitali. Se on jo varmaa nyt. Nyt taistellaan kultamitalista Pitkämäen ja Thorkildsen välillä. Tässä on legendan viimeinen mahdollisuus maanosansa ykköseksi. 3 kertaa olympiavoittoon, 3 kertaa maailmanmestaruuteen. Pronssia takataskussa. Tuleeko vielä viimeisellä? Kaikki on pelissä, mutta ei onnistu. Kyllä se tulee tikkona alas tuo keihäs kuitenkin 70 metriin, mutta siitä huolimatta tämä mies ansaitsee suosion osoitukset. Jan Zelezny 40, 20-vuotisen uransa kruunaukseksi ottaa vielä ainakin tämänvuotisen Euroopan mestaruus. Pronssin. Hän on suosion osoituksensa ansainnut. Huikea mies, huikea ura. Siinä on Mr. Keihäs. Ja tässä ehkä tuleva. Toivotaan näin. Steve Backley voitti 4 edellistä Euroopan mestaruutta. Janis Lusis aikanaan nappasi 4. Suomen viimeisin kultamitali EM-puolelta on Hannu Siitosen Rooman illassa.
nakkaama 89-58. Silloin Tero Pitkämäki oli vielä jossain ajatusten kirjoissa vanhempiensa mielessä. Syntyi vuonna 1982, lähtee liikkeelle. Hopeamitali on varma, keihäs ilmassa, korkea kaari, kantaa kauaksi, menee 84,5 metriin ja hopeaa tulee. Pitkämäki ottaa Suomelle mitalin. Andreas Thulkildsen on Euroopan mestari. Hannu Kankaansuojatti on palauttanut suomalaismiehet 12 vuoden tauon jälkeen Euroopan mestaruuskilpailuissa. Seppo Rädyn hopea, se saa jatkoa ja myöskin kannattaa muistaa nuo muut suomalaiset Matti Sippala, Yrjö Nikkanen kahdesti sekä Pauli Nevala, jotka ovat pystyneet tähän vastaavaan saavutukseen. Matti Järvisellä 2 kultaa, Hannu Siitosella 1 ja Tapio Rautavaaralla on pronssia, samoin Soini Nikkisellä ja nyt Pitkämäellä kakkosia. Se tulee tänään tuloksella 86-77. Tero ja minä, 2 kilpailun parasta, ajattelee Andreas Thulkildsen, joka haluaa tarjota vielä yleisölle 90-metrisen. Korkealle nousee keihäs, tulee kauaksi, kantaa pitkälle ja sinetöi norjalaisen tämän kilpailun selvän kuninkaan voiton Göteborgin illassa. Ei jäänyt epäselvää. Andreas Thulkildsen pamauttaa vielä viimeisellä kierroksella sellaisen siivon, että siinä olisi ollut kyllä vastaus, mikäli Pitkämäki olisi pystynyt tuossa vielä ohittamaan norjalaisen. Nämä kaverukset kunnioittavat toisiaan ja ovat viettäneet monia yhteisiä hetkiä ja tekevät sitä varmasti vielä keihäs rintamalla pitkään tämän jälkeenkin. Norjaan kultaa 88-76. Andreas Thulkildsen oli ainoa, joka pystyi 3 viimeisellä heittokierroksella vielä parantamaan ja tekee sen tyylillä viimeisellä heitolla. Kyllä, suvereeni näytös kaverilta. Aivan upea juttu, Suomen mitali, hopea, mutta kultaa olisi tarvittu pikkasen enempi ja kyllä Andreaksella riitti vielä viimeisenkin heittoon puristusta. Jo kullan ratkettua, eli siinä mielessä onnittelut Norjaan. Eikä ole epäselvyyttäkään hänen paremmuudestaan, koska kilpailun 3 pisintä heittoa ne ovat Thulkildsenin toisella, 4. ja 6. kierroksella syntyneet ja tuo 5. kierroksen tulos on vain 5 senttiä Pitkämäen parhaan alle ja muutenkin komea sarja. Siellä on norjalaisella 85-metrinen ja 82-metrinen joukko jatkona, niin kuin näette tuosta kuvaruudun grafiikasta. Kyllä, Andreas Thulkildsen ansaitsee tänään mestaruutensa ikämiehellä 24 vuotta ja Tero Pitkämäki hänen rinnallaan hopealla ja Jan Zelezny näiden miesten esikuva. Kun Thulkildsen ja Pitkämäki olivat pieniä poikia, silloin Zelezny oli jo areenoilla mukana ja otti ensimmäiset mitalinsa. Hieno kilpailu. Ja kun saadaan vielä lopputulokset, niin katsotaan ne. Tässä Yle 24 kanavan lähetyksessä meillä on lyhyesti vielä aikaa ja tietysti olisi mukavaa nähdä tuo kuvakavalkaadi vielä kilpailun päätteeksi, mutta tietysti muutkin ohjelmat painavat päälle ja kilpailu on saatu ratkeamaan, joten tulokset kannattaa katsoa. Ne tulevat tässä. Ne ovat kaunista nähtävää, oikeudenmukaiset. Andreas Thulkildsen paras tänään, Tero Pitkämäki upeasti hopealla ja Jan Zelezny jälleen kerran mitaleilla, vaikka se Euroopan mestaruus jää häneltä uupumaan silti. Nuo arvokisavoitot saavat kyllä vielä vertaistansa jatkoa 40-vuotiaana miehenä Euroopan mestaruus pronssista. Latvialaiset sijoilla 4 ja 5, sitten Saksa, Sveitsi, Venäjä, vielä 8 joukossa ja muutkin nimet tuossa listassa. Aki Parviaisen kanssa kiitämme teitä kaikkia seurastanne ja palaamme ääneen keihään merkeissä Yle 24 kanavalla ensi sunnuntaina naisten finaalissa ja sitten perjantaina miesten moukarifinaalikin on tämän kanavan ohjelmistossa. TV2 jatkuu lähetys vielä hetken aikaa, mutta me kiitämme seurasta ja toivotamme hyvää illan jatkoa täältä Göteborgista.